Säätiedotus Etelä-Suomeen huhtikuun puoleenvälin asti. Sää tulee olemaan melko vähäsateista. Ilmasta tulee alas noin 3–5 milliä vettä ja lämpötila on muutaman asteen nollan yläpuolella yleensä, jos yöpakkasia kylläkin on useinkin, mutta no ei monta astetta, että näin se kevät sitten kai alkaa, että, mutta kuitenkin tämä ilma on aina tällaisen aikana vielä vähän epävakaista, että yllätyksetkin ovat mahdollisia vielä. Että saattaa olla, että ainakin Pohjois-Suomeen voi tulla lumisateitakin.